Hei, minä olen tutkija Janne Heliölä Suomen ympäristökeskuksesta. Osana työtäni ylläpidän niin sanottua maatalousympäristön päiväperhosseurantaa. Sen tarkoituksena on tuottaa vuosittaisia kannanarvioita Suomen päiväperhoslajeista. Tätä seurantaa tehdään niin sanotulla linjalaskentamenetelmällä, joka tarkoittaa sitä, että havaintopaikalle perustetaan ensin laskentalinja, eli kävelyreitti. Tämä kävelyreitti sitten kierretään kesän mittaan ja vuodesta toiseen samanlaisena ja muuttumattomana, niin sitä kautta saadaan luotettavaa runsaustietoa yksittäisten lajien runsaudesta. Seurantaa tekevät vapaaehtoiset perhosharrastajat eri puolilla Suomea. Kun tämä laskentareitti on perustettu, niin havainnoija kiertää sen laskentareitin kerrasta toiseen tasaista kävelyvauhtia ja kirjaa muistiin lajeittain yksilömäärät kaikista päiväperhoslajeista. Nämä havainnot kirjataan vielä tarkalleen ottaen siten, että havainnointialue on 5x5x5 metriä, eli 2,5 metriä molemmin puolin ja 5 metriä eteen ja 5 metriä ylöspäin. Käytännössä se tarkoittaa sivusuunnassa suurin piirtein haavin mittaa molemmin puolin. Ja seurannan välineistä on tosiaan hyvin yksinkertaista. Tarvitaan perhoshaavi, havaintolomake, kynä ja mielellään sitten myös myrkkypullo tai digikamera, jotta voidaan varmistaa vaikeammin määritettäviä yksilöitä.